Ei meikäläisellä ole sitä ajokorttia ja autoilu ei kiinnosta. Mä lukasin jo, oliko se ollut nyt viikonlopun lehdessä, lukasin, missä joku oli ajanut autolla. Ensiksi se oli ajanut metallikaiteita paskaksi, sitten se oli ajanut oman autonsa ja sitten tien vieressä parkissa olevan auton katolleen ja itse kuski on kriittisessä tilassa. Molemmat autot taisiko ne mennä lunastuskuntoon, mutta se oli ajanut ensiksi, mä en tiedä missä, minkälaisessa olotilassa se on ajanut ensiksi metallikaiteita paskaksi, sitten vielä ajanut parkissa olevan auton ja oman autonsa katolleen, niin sellaista on Suomessa autoilu, että siihen nähden, sen takia meikäläinen ei autoile, niin ei tule vahinkoja. Ajokoulua niin pitkälle, että tästä kävin sen insissä 3 kertaa, mutta mulla meni hermot. On. On.